Tervetuloa taas perkeleeseen ja uuden Imbrium-jakson pariin. Tällä kertaa täällä on uusia vanhoja naamoja. Vasemmalla puolella on tässä rivakoita miehiä Amoral-yhtyeestä. Kertokaa, kuka mies ja mitä tekee. Moi. Huomenta kaikille. Amoral, Ben Baron. Joo, terve. Peksi, edenkielen maisteri Amoralista. No niin. Hei, pakko kysyä tässä vaiheessa. Poilla on kohta tulossa uusi levy pihalle. Miten tää Suomen kuvio? Suomen kuvio? Kuka pistää pihalle? Siis pistää sen oman lafkan kautta, että hoidetaan ulkoinen jakelu ja promootio. Meillä oli jo masteri kädessä, mietittiin, että miksi alkaa sitten sohi. Totta kai juteltiin vähän eri lafkojen kanssa, mutta ei tullut miljoonaa dollaria tilille, niin sitten päätettiin, että pistää itse ulos. Että jakeluhan se on se, mikä ratkaisee, ja promootio, ne kun on kunnossa, niin sitten omalla lafkalla vaan. Eli Sakara-linja. Imperial kasettelinja itse asiassa. Aivan. Me ollaan toisin sanoen kasettimiehiä. Kasettimiehiä. Julkaistaanko uusi platta, siis C-kasettina? Ei julkaista, mutta heti kun eka kultalevy tulee, niin sen sitten jättää kultainen CD, niin kultainen kasetti. Se on aivan loistava. Ja sitten tässä oikealla puolella, Bobit, Urmour Duu-poikka. Vellit bra, vellit bra. Tack. Mites ihan näin nopea kysymys vielä, kun olette tätä parempaa kastia niin sanotusti, niin miten Nalle Wahlroos, pitäisikö hänen pyrkiä presidentiksi? Måste Nalle ta osa i det här presidentvalen? Ei vahingossakaan. Siis presidenttiinstituutio on niin kuollut systeemi, ettei mitään rajaa. Siis presidenttihan valitsee lähinnä käytännössä nykyisin enää jonkun ärkistön kassan myyjän tai jotain tällaista. Ja Nalle nyt on kuitenkin vähän isommat kuviot. Mitäs herra Aminov sieltä sanoo? Kyllä mä yhdyn tähän mielipiteeseen. Ehkä 20 vuoden päästä. Sitten kun ura on ohi, niin sitten tehty. Voi niin. Aivan. Omistaa Ruotsin ja Suomen. Niin. Aivan. Niin tosiaan tässä on vaan herra Palmen ja Aminov Bo Kaspers Orkesterista. No mutta hei, te joudutte piirtämään Bobin biisejä 3 kappaletta, minuuttia aika jokaisen piirustukseen. Ja sitten päinvastoin, että Bobit piirtää Amoralin kappaleita. Ja sitten te joudutte tunnistaa, että mikä teidän oma biisi on kyseessä. Onko sen verran kysyä, että kun olette biisin nimet on ruotsiksi, niin jeesaksi, niin se on... Joo, siinä on nyt tämä kielitoimisto. Ei se mitään, me on käyty ruotsikielen kirjekurssi. Miten sinne minkälaisen... Nopea Google Translate vaan siihen. Se on duhaa inte problemen med svensk språk. Nei. Yes. No mutta sitten tehdään sillä tavalla, että Amoralin poit jää tähän ja Bobit menee tuonne niin tänne nauttimaan skumppaa ja ajelemaan Ferrareilla. Yes. Okay. Hieno. Let the games begin. No niin, Amoralin pojat, olette sitten selkeästikin valmiina tähän piirustustehtävään. Kyllä. Mites tuo Bob, onks teillä debyyttilevy hallussa? Vähän on kuunnellut. Mä tykkään konseptista kyllä. Erittäin hieno. Joo, keikolla on. Yhden keikan on nähnyt ja ihan hieno meininki. Ei siis sitä tarkoita, että menin armoon niille annettais tässä kilpailussa, mutta aika kivo jätki on. Siihen sanot, että te tuutte tuhoamaan tässä. Yksi näin. Sana, me tuho. No niin. Kysymys, mitä te meinaatte tuota? Katsotaan. No niin. Jääkö tää pöytä enää eheksi tässä? Otetaan kännykkä pois turvaan pöydäksi. No niin, mut minuutti aikaa ja ensimmäinen biisin nimi lähtee tosta. Tätä ei ole teille suomea, etteiköhän tuonne ymmärrä muutakin. Mä oon glasia. Joo, teissä se on jo. Ja sä varmaan saat saman, mitä mäkin saan vielä. James Bond-henkinen Martin ja lasi sulta sieltä irtoa. Eikö noin ruotsalaiset hassuttelijat jotain täällä? Hienoa on, hienoa. Pidät toiseen käteen vielä ravun sinne, että ollaan juhlilla. No niin. Me korostetaan sitä, että olisiko ollut ymmärtää. 15 sekkaa aikaa vielä korostaa. No niin, se on hyvä, se on hyvä. No niin, se on loistava. Seuraava kappale tulee. No niin, tussi vaihtuu lennosta. Kyllä. Ja siitä. Valo pois, pidä lamppu. Ehkulamppu. Siitä tulee tommonen niinku... Joo, pistä sen yläpuolelle hehkulampu ja siitä raksi yli. Ehkä ne ymmärtää siitä. Ehkä se pitää tehdä. Ja sit kysymysmerkki sen vielä, koska tää on kysymys tai biit. Näin saamatonta on Amoralin yhteistyö. Mikä ton vittu? Onko se sitä pimeyttänyt sitten? Se on sitä pimeyttänyt. Se on symboliikka. Darkness. No niin. Ja sitten, onko tämä valmis? Joo, se teillä on ollut aikaa vielä 10 sekkaa, mutta se on niin nopeasti konseptoitu, että selvästi nopeammin. Ja sitten viimeinen biisi.
Okei. Okay. Mitäs Vannalla voisi olla? Se on laituri. Ei mä keksin sille lisää. Mä voin koppaa sulle. Miten se laituri päättyy? Täällä ei saa tuolla. Täällä on rannikkoa näin. Mikä rosu? Se mä keksin, No. Näytä laiturilta näytä vielä. Pitäis olla sillä niinku moppi. Moppi, joo. Mun mielestä pitäis joku roska tehdä ja sitten vetäis niinku roska sotkemiskyltti. Se on aika vähän aikaa sen tekemiseen. Että niin. Tee nyt äkkiä sit. Pullo. Pari sekkaa aikaa tässä. No niin, se on siinä. Yes. Mitähän selvitätte hyvin tästä kaksikielisestä tehtävästä? Joo, varsinkin kun se oli yhdellä kielellä tuossa alapuolella. Niin... Aivan. Se Jeesus kauhean. Toi viimeinen oli kyllä semmonen, jos olisi ollut toi pelkästään, niin mitä siinä olisi oikein päättänyt. Tämähän oli ihan läpihuuto juttu toisin sanoen. Tämä rannikkosana on kyllä jotenkin niin hauska, kun sen lukee ihan suomenkielinen mies, niin sinne tulee heti pissakakkahuumori mieleen. Niin, siitä on ihan katsoja siinä päässä, että mulle ei tullut mieleen, mutta se kertoisi susta jotain. Me olemme täällä kaikki samalla planeetalla. Mutta joo, kiitoksia tästä. Me otetaan sitten Bob Malmströmin messiin ja he piirtävät teidän kappaleet. Kiitos paljon. No niin, Bob Malmströmin pojat, hur mår du? Mycket bra, tack. det låter jätteroligt. Så är du tunnettu tai siis niinku teettekö tamoranen biisti? Ja visst. Kyllä, joo. Totta kai. Hieno. Se olette seurannut uraa ja näin edespäin. Uraa ollaan lähinnä seurattu. Uraa on seurattu. Kyllä. Uraa. Kyllä. Oja pohja. Kyllä. No niin, hei, tähän sillä tavalla, että niitä jommalkumman on tussi kädessä, jättä bra. Så vi har den första flappan och du har en minuten att piirtää. Milloin sä teet sen viikset itsellesi muuten? Katsotaan tuossa pari sirrin jälkeen. No niin, sittenhän ollaan matkalla sinne kaiken aikaa. Tästä lähtee. Jaha. On nimittäin kohtuullisen konseptuaalista. Mistä Raminov, sano nyt jotain. Mä avaisin nyt vaan ruumiista, niin olisi paljon helpompi piirtää. Itse asiassa, mitenköhän tämä oikein liittyy tähän, no niin. Niin, tämähän tota... No siinä on ilmalämpöpumppu, mitä mä tunnistan tuolta. Ekologista ajattelua. Aika on kymmenisen kunta sekuntia. Tämmönen... Aika pitkälti nyt tällä hetkellä, niin tota... Kaks... Aivan tällaisen ajatuksen virtaan vaan. No niin. Mitä? Mitä? Tuli luo, jos tosta jonkun tuli, kun tunnistan oikaa. No niin, seuraava sitten. Vähän tutumpi hittikappale no sieltä. No niin. Siis bändin jäseniähän ei saa piirtää liian helposti. Haetaanko tässä nyt jotain Monty Python henkeä tähän vai niitä? Vittu, että on realistinen asia. Piirrän tuohon vielä tuohon tähtäin. Hyvä. Paljonko mulla aikaa vielä? Sulla on 20 sekkaa itse asiassa, että pikkasen vajaa. Ben tässä just maalaili ajatusta, että jos toisessa bändissä on tosi huono piirtein, niin sehän pelaa heidän pussinsa tavallaan, että ei omia kappaleita tunnista millään, mutta katsotaan miten tämän kanssa käynyt sitten. Aika muuten loppu nyt. Noniin, ja sitten vielä viimeinen turautus tosta. No niin. Onks tää hius mikä siinä on? Taitaa olla. Joo. Semmoinen vajaa homma. Et sä oo ennen hiusta nähnyt. Oikeasti nyt mennään kyllä niin abstraktia linjaa pitkin. Onks tää joku Pink Floydin biisi? 14 sekkaa aikaa tehdä tää masterbiisi loppu. Täh. Mitä se oikeesti? Näin nyt himaa siinä. Johan Nassa. Aika on muuten siinä. Siis hetkin. Maista. Tästä tulee kyllä. Mä otan tän LSD mun kielen päältä pois. Jaas. Mikäs näistä... Älä sano äänestä, niin, kun jätkät sisu tossa vieressä. Niin, mutta... niin. Joo? Joo. Tää on ihan selkeä. Niin. Nyt mäkin ymmärrän sen. Lykkä till. Mä en todellakaan ymmärrä. Takso mykkä.
onko viljoa näkynyt. No mut hei, te saitte nyt aivan loistavan piirustuksen aikaan tästä. Ja nyt työmmeitte taas... Normaan tarkoitat tätä. Joo, kyllä. Mä tarvitsen noita kaikkea. Ne on kaikki aivan loistavia piirustuksia. Nyt te menette taas vähän ajelemaan niitä limusiinilla ympyrää tonne noin halveeraamaan yksikielisiä ihmisiä. Totta kai. Ja ette bra. So, vi ska ha en amoral poikkaa rappu det här bordet och piirtää tuherruksia. Ja nyt on pojat piirtäneet toistensa kappaleet ja kysytään ensin amoraalin joukkueelta, että milläs tämän pelin avaus tuntui? Kyllä mä aika tyytyväinen, että lähtiin niinku tiukkaa peliä pelaamaan ja joo. Hyökkäys, niinku vahva hyökkäys eteenpäin ja Peksi piti laitaa. Kyllä mä näinkin, että aika hyvin meni. Tiimityötä? Joo, siis tiimi, siis tiimihomma. Tiimi pelasi hyvin. Kynä vaihtui lennosta ja... Aivan. Kaikki tiesi mitä tekee. Mentiin alkuperäisen suunnitelman mukaan ihan suoraan. Kurkiasetelmus. Aivan. Joo. Loistava. Och det här Malmström, vad tycker du om den här skriven tai piirtelystä? Tämähän oli erittäin helppo tehtävä. Mut jos jätkät ei tosta tunnista, niin... Miten Palmeen siinä, että sinä olet piirtovetovastuussa, minkälaista oli ajatuksen juoksusi tuolla hetkellä, kun piirsit? No lähinnä funtsin Matisse, että miten se olisi tehnyt tän. Aivan. No. Ja onneksi pääsin melkein samaan. Että... Monta Matissen teosta muuten teidän kartanosta niin löytyy yhteensä? Halpaa paskaa ei meiltä löydy. Niin, se on selvä homma se. Svenska talouden Battle for on siis piirtänyt ja mä kaivan täältä sen flappin täällä, onko se just? Katsotaan kumpi tulee ekran. No kylläpä joo. Tässä on taideteokset siis. Kolme kappaletta, hyvinkin Matissen henkisiä Picasson kubistisen abstraktisen kauden dippedäppätä. Näin. Ja... Mä olen hyvin pahoillani. Mä ymmärrän näistä ensimmäistä. Jumalauta. Omia biisejä tiedä. Onks meillä omia biisejä? Mä tehnyt ne biisejä. Mähän on tavallaan itse asiassa melkein lyrikatkin kirjoittanut tohon. Sä ei tosta tuu mitään mieleen muuta kuin liivari tosta. Voin huudella teille sit oikean vastauksen, jos sieltä, tai siis kuittaan heti, jos on oikea arvo, jos sieltä tulee. Olisiko tää Leave You Dead Behind? Se on se. Se oli kyllä hyvä. Mulle tulee tosta mieleen, että olis Nerveissä. En mä tiedä, toi vaan käy mun hermoon. Eikö helve? Toi on niin selvä. Ulof saa kyllä tässä ehkä vähän selittää sitten. Eniten mua mietityttää tää vitun mökki tässä keskellä. Mikä se nyt olis? Se mietittää muakin aika paljon. Heitä joku biisi nyt johonkin väliin. No siis, sovitaanko ainoa missä on, kun täällä tulee Won't Go Home mieleen, että mä ymmärrän miten toi liittyy siihen kyllä. No. Se on ainoastaan... Niin onko se pakeneva talo vai miksi se liikkuu? No se voisi olla. Tai se silti se biisi niin. No niin, kokeilkaa sit arvata sitten vielä jotain. Hei, tuleeko se vaan tuohon? Mistä toi Yle? Tää pitää selvittää, niin hienosti piirretty. Year of the Sucker Punch. Sehän se. Joo. Laitetaanko ton nimeksi sitten se Won't Go Home? Joo, joka ei vaihtoehto. No niin. Pidetään nämä lukittuna ja se on 2-3. Tämä talo, liikkuva mökki on, mikä se nyt olikaan? Perfection Design. Mitä helvetissä toi on Perfection Design? Mitä, mikä tossa on täydellistä? No siis, mietin itestä hetkiä, se on tyhjä paperi siinä. Sitten tähän tulee niinku, Perfection Design. Niin. Selvä. No nyt on ihan snadi avoimen paperin kammo tässä. Mä olisin ehkä jos mä osaisin, niin mä olisin hahmotellut siihen jonkun vanhan Ferrari GTO tai jotain muuta tällaista täydellistä. Ja jostain syystä mä aivan höyrysin tollasen. Teit sit talo, joka skeittilaudan, joka sabua. Se on niinku täydellistä. Joo, tää on ihan teidän syytä. Mitäs nime sitten? Tää ei niinku meidän vika tota ei tunnista. Mut siis mä ymmärrän sun hankaa. No. Otamme sitten
toisinpäin tämän homman. Katsotaan nämä lappeet. Sääkin Sucker Punch, niin jävä hymyilee tolleen vilkuttaa. Tää putos ihan. Siinä Sucker ihan selvästi tämä jätkä vähän tutkalla. Ei, mutta se oli ihan hyvä. Tää nyt on sitten niitä, mikäs päätä nyt olikaan, nyt on niitä Amoraalin tulkintoina Malmströmin kappaleita. Tämmöisiä mahtavia teoksia kielli siinä anteeksi siis anonymous hymyilee lähdessään tuon yläkulman piirustuksen. Ja, no niin. Skål. Aivan oikein. Leivänni Heller, mörkki. Sä olet meillä oikeassa. Oikein, se on sekin. Sitten tässä... Dumpa siitä niin finska. Niin, mutta se biisin nimi ei ole. Tästä tuli mieleen heti ekana. Tässä on se 7up-tyypin puolikas pää. Fiber Fida. Joo. Ja tota... Holgustenren, tietysti. No voi ei. Se oli 3-3. Mm. Me tehtiin liian helpoksi. Ai. Kyllä. Liian hyvin piirretty. Joo, onks tää luuta? Oh. Se on luuta. Mä yritin piirtää sitä moppia, mutta joo, se on mun kuvataiden akatemia. Tota, ja, tää talo ja niilu. Joo, jotain ihan hirveä. Mitäs tässä nyt? Sosia pimeyttä. Kysymysmerkki, että siinä on pimeyttä ympäri. Niin, toi on pimeässä. Niin. Toi on varsinkin tää jotenkin mun mielestä kuvastaa pimeyttä. Se oli tulkintaa, se oli tulkintaa ihan puhtaasti. Kyllä se näkyy taide. No, miten? No, nyt sitten suomenruotsalainen väestö vei voiton. Miltä tämä bensi sinusta tuntuu? No, erittäin hyvältä tunnu. Aika katkeraa tappiolle kyllä. Että tota, nimetään biisit olemaan helposti tunnistettaviksi, niin tää on vähän kusetusta. Että... Aivan. Pitäisikö abstraktiota olla kaikilla? Pitäis. Pitäis pelaa Fröbeliä parikoa, ettei myös lähtisi. Niin, että biisin nimi on just joku kenguru. Ja niin, niin kuin tai... Niin. No, mutta tätä olisi pitänyt ajoissa miettiä, kato. Se on totta, tämä on oma viikokyyppi. Niin, me ollaan itse asiassa niin rakennettu ihan koko ajan tähän asti tätä hommaa. Tämän haastattelun ympärillä siis koko tämä levy on duunasta. Siis tämä levyhän on niin kuin kartisen ympärille suunniteltu. Kyllä, kyllä. Se on totta, minä olen kaiken keskipisteen. Olenhan jo tässä kuviossakin keskellä. Kyllä. Kurkiauran kärkellä. Kiitoksia paljon kilpailusta. Kiitos. Ja näitä ensi kerralla sitten tuhotaan enemmän. Joo, tämä ensi kerralla. Tämä loppu tähän täällä. Nyt, no mutta kiitoksia tästä ja ensi kerralla taas uudet pelaajat. Yes.